Minä olen Tapio Valli ja johdan Soprano Oyj:n Soprano Commercein verkkokauppaliiketoimintaa. Ja me rakennamme erikokoisille yrityksille maailman tunnetuimpaan verkkokauppa-alustaan Magentoon rakentuvia verkkokaupparatkaisuja. Tässä toiminnassa olemme Suomen ja Baltian maiden markkinajohtaja. Kun verkkokauppa kasvaa hiukankin suuremmaksi, niin sille tulee aina tarpeita erilaisille taustajärjestelmille, tuotteiden säilyttämiselle, tuotteiden saamiseen taustajärjestelmän kautta, asiakkaiden lähettämiseen sitten taustajärjestelmään esimerkiksi laskutettavaksi ja niin edespäin. Siinä vaiheessa tulee hirveän tärkeäksi, että nämä taustajärjestelmät on oikein ja kunnolla integroitu verkkokauppaan, koska muussa tapauksessa, ellei tämä integrointi toimi kunnolla, joudutaan ylläpitämään samanaikaisesti monia erilaisia järjestelmiä, ja siitä ei lopputuloksena seuraa kuin pelkästään ongelmia. Eli sitä kautta integroinnin ajattelu heti jo verkkokauppaa perustettaessa on tavattoman tärkeä asia itse verkkokaupan toiminnan kannalta.